beach at our feet. Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Hyvä Fanni. Hienoa. Ja Laukka. Tytöt, te menet ihan sairaan hienosti. Mitä ihmettä? Au, himputin hevonen. Kuka on päästänyt tuon hullun hevosen vapaaksi? Nalle! Rso, au, wow, ei, brrr, oh, wow, mä tipun ihan just. Brrr, ei, apua. Ihmettä se Fanni sekoilee. Brrr, ei, wow. Brr, ei, brr. Au, mitä se Fanni oikein pelästyy? Varmaan Sandran hullua hevosta. Hyvä Triana, otettaisiko sitten vähän ravia? Diana. Hei. Onks toi Nalle? Se Nalle, Diana. Mennään ottaa se kiinni. Nalle. Miten sä Nalle tänne tups? Hyvä, sä sait Nallen kiinni. Nalle, et saa enää koskaan karata tolla tavalla. Eikö sä oo se Alinan kaveri? Olin Alinan kaveri. Se hylkäs mut jonkun Elinan takia, koska Elinalla on oma hevonen. Muru. Ja nykyään vissiin Fannikin on Alinan. No niin, mennään takas tallille. Mä varustan ton Nalle. Ja no niin, Nalle, ja sit mennään ihan vaan käyntiä. Tule, Nalle. Pitikin tippua sen himputin Sandran takia. Se aiheuttaa vaan harmia mulle ja Fannille. Mennään, Fanni. No jep, ja sitten kun se ei yhtään osaa ratsastaakaan tai muuta. Jep, pitäisikö meidän sapotoida sitä Nallea ja Sandraa? Joo, silleen löysätään sen satulavyötä ja silleen rikotaan sen kamoja ja silleen. Joo, hyvä idea. Joo, tehdään näin. No niin, Nalle, nyt sä oot valmis.
Nyt voidaan lähteä sinne maastoon. Niin me ollaan valmiit. Eli ei kun vaan mennä. Voinko me olla kavereita, kun mulla ei ole muita kavereita? Joo, itse asiassa toi on aika hyvä idea. Joo, eiks ookin? Ja Nalle pitää tosi paljon Dianaa. Ja eiks ookin? Ja sitten kun Nallekin pitää tosi paljon Dianasta. Ainakin mitä mä saan sitten vaikutteita. No joo. Mut enemmän kyllä Nalle piti Fannista. No niin pitikin. Mut nyt kun Alina hengaa sen himputin Elinankaan, niin onko Elinalla edes kavereita, kun se tuli tänne? Mä olin sen kaveri, mutta se kun sen piti tulla tän Floran tallille, niin kun se löysi Alinan, niin ei sitä ole kiinnostanut mun mennä. Joo, sama juttu täällä. Heti kun Alina löysi Elinan, niin ei oo kiinnostanut yhtään. Ne on alkanut vaan pilkkaamaan mua. Onneksi Elina ei osaa pilkata mua, koska ei sillä ole mitään pilkattavaa. Mustahan löytyy vaikka kuinka paljon pilkattavaa, niin kuin se, että mä en osaisi mukaan ratsastaa, vaikka mä oon ihan hyvä. Ainakin omasta mielestäni. Parempi kuin ne kaksi yhteensä. Mutta se, että ne ei vaan kestä sitä, että jotkut voi olla parempia kuin ne. Joo, todellakin.